No morjesta, niin uskomattomalta kuin se kuulostaakin. Täällä on suurleuka ja olut-testi. Täällä on nyt tällä kertaa Kohin Kipper India Pale Ale olut. Tämä on virolainen tuote. Tämä on 6,2%, aika vahva. Sisältää ohramallasta ja vehnämallasta. Eesti käsityöolu lukee siinä, että se on sitten käsityöolutta. Hörsitään pois. Se on ihan aistikkaan näköinen pullo, just tommonen kippäriaiheinen, kuten ehkä nimestäkin voi päätellä. Tää ei itse asiassa tuoksu kyllä, ei kerrassaan miltään, mutta pistetään se tänne oltsikkalasiin. Tää on aika sameeta ja aika tumman väristä. Mukavasti kuplii, mutta kuoha jää ainakin tällaisella kaatamistekniikalla hyvin vähäiseksi. Täällä on aika paljon pullon pohjalla tämmöistä mäiskettä, mutta eihän se haittaa. Nyt kun siihen vähän tuota kuohaa tuli, niin se on, sekin on vähän tommoseen bronssin väriin vivahtava, kuten juoma muutenkin, ja miellyttävän sameana mennään. No, tuoksu aukeaa vähän paremmin tästä lasista. Siinä on kyllä hyvin raikas India Pale Ale -tyylinen tuoksu. Melkoisen makea. Ihan ensimmäinen tuntuma on niin kuin vähän väljähtynyttä simaa. Sitten sen jälkeen tulee kyllä semmoinen oluen maltainen vivahde. Hiiliapot on kyllä tosi vähäiset. Tää ei kupli juuri ollenkaan. Ihan tossa maun loppupuolella, juuri ennen jälkimaun alkua, niin siinä tulee semmoinen raikas, vähän havokkaampi tuntuma. Se on oikeastaan aika kiva. Sekin on vähän simainen. Tässä on ehkä sitruksista nimenomaan sitruuna, joka on parhaiten läsnä. Mukava humalainen purasu löytyy jossain vaiheessa makuprofiili, ehkä siinä puolivälin paikkeilla. Ja kokonaisuus on aika helppo juua. Mukavan terhakka. 6,2, niin se kyllä antaa mukavasti pontta tähän makuun, että tämä ei tosiaan ole mitään ihan linnunmaitoa, mutta ei tämä nyt kovin vahvakaan ole sikäli, mutta että ihan siis niin kuin tämmöinen tosi mukava terakka ja lepposa ja suht viileänä nyt. Olikohan tässä muuten suositus lämpötiloja? Joo, täällä on 8-10. Tämä on vähän ehkä siihen nähdä pikkasen liian kylmää, mutta se lämpenee kyllä tässä lasissa. Mutta tosi hyvä makuun, ihan semmoinen kiva reipas ja raikas. Ja on sellainen tietynlainen ajatus, miltä IPA aina maistuu, niin tää on mukava poikkeus sellaiseen. Tää on vähän ehkä maanläheisempi ja kaiken kaikkiaan vähän pliisumpi just siksi, koska tässä ei ole hirveästi happoja, mutta muuten kyllä. Helppo ja kiva juoda, siis tosi hyvä makuinen terhakka se on, mutta kaipaisin kyllä ehkä enemmän vähän rotia ja semmoista niin kuin hiilihapokkuutta, terhakkuutta sitä kautta ja semmoista vähän ehkä vielä raikkaampaa otetta. Mut muuten hyvä, niin heitetään pisteeksi semmoinen 7,60. Ihan laatutavaraa, helppo juoda. Kyllä tällaisia täytyy hankkia lisää. Ja ei nää pahan hintasi ollut. En muista kyllä nyt tarkalleen. Olikohan tää sitten, tää oli superalkosta. Ja sanoisin 2-3 euron välillä tää pullo. Niin onhan se nyt tietysti vähän kalliimpaa kuin meillä joku perus Koffin kolmonen. Mutta siinä onkin just se, että sellainen ei missään olosuhteessa ole yhtään hyvän makusta. Tää sen sijaan on hyvän makusta. Jees, näin mennään. Hei, kiitos kun kattelit tämän olut-testin ja nähdään taas joskus jollain videolla.